varpaat eteenpäin, kohti suoraan eteenpäin ja polvet mahdollisimman yhdessä. Ne oli tarkoitus istua alhaalla kyykyssä 10 minuuttia ja sai nousta välissä aina ylös, jos tarvii lepoa. Ja tänään tehdään semmoinen lonkakoukista ja avaamisharjoite kautta testi. Eli tarkoitus olisi tehdä 2 liikettä peräjälkeen samalle puolelle ja sitten vaihtaa ja tehdä se 2 liikettä toiselle puolelle. Ja 2 minuuttia ollaan per liike siinä liikkeessä. Voit ottaa kellosta aikaa, että kun katsot, että oot 2 minuuttia paikallaan siinä, sitten sen 2 minuutin jälkeen niin vaihdat siihen toiseen liikkeeseen ja oot siinä taas 2 minuuttia. Ja sitten vaihdat puolta ja oot taas 2 minuuttia ekaksi siinä eka liikkeessä ja 2 minuuttia toisessa liikkeessä. Eli yhteensä 2, 4, 6, 8 minuuttia. Ja ei tarvitse mitään alkulämmittelyitä silleen, että vähän on hyvä tietenkin nostella vähän polvia ja vähän semmoinen, että on suoraan sängystä aamulla herännyt jäykänä, et vähän vertynyt. Niin ekaksi mennään niin, että mennään kyykky tänne ja tuo tää takaimmainen polvi mahdollisimman lähelle tätä seinää ja nostetaan sääri ylöspäin. Ja pidä huoli siitä, että se jalka on siellä suoraan peppu takana, eli varpaat ja polvi on samaan suuntaan. Ei niin, että se jalka olisi kääntynyt tänne ulos tai tänne sisäpuolelle, vaan niin, että se on kohti suoraan se jalka ylöspäin. Ja toinen jalka on tässä eessä 90 asteen kulmassa. Ja ekaksi olisi tarkoitus 2 minuuttia pysyä niin, että selkä suorana ja taivutetaan tätä lonkkaa ja lantia mahdollisimman eteen. Ja 2 minuuttia pysyä siinä, että se on mahdollisimman paljon ojentunut tätä lantioa eteen. Sen jälkeen vaihtaa seuraavat 2 minuuttia niin, että tuut tänne alas. Ja yritä täällä pidentää tätä oikein tätä etureittä ja lantioa. Ja 2 minuuttia ekaksi silleen, että ollaan pystyssä ja ojennetaan lantio eteen. Ja sitten 2 minuuttia niin, että ollaan täällä alhaalla ja työnnetään lantio alaspäin. Ja sen jälkeen vaihdetaan vaan samoin kuin toiselle puolelle. Eli perutetaan tänne seinään kiinni. Kannattaa olla joku alusta täällä polvealla, koska se saattaa tuntua muuta ja rennoittavat polvesta. Perutetaan seinään kiinni, varmistetaan, että se jalka on siellä samassa kohtaa, eli kantakaa siellä pepukohdalla kohti suoraan takana. Ja varovasti nostetaan toinen jalka tähän eteen, niin että se on 90 asteen kulmassa. Ja katsotaan, että lanke on kääntynyt sinne kohti suoraan eteenpäin. Noustaan tästä ylös ja taas lähdetään työntämään sitä lantioa eteenpäin. Ja 2 minuuttia pystytään näin. Ja sitten mennään taas tänne alemmaksi ja yritetään pysyä niin alhaalla päästä ja työntää sitä lantioa alaspäin 2 minuuttia niin. Ja varoituksen sana. Mene sinne asentoon rauhallisesti. Älä tee mitään hötkyileviä liikkeitä. Se on aika tosi raju venytys tänne etureisille plus lonkakoukista ja lonkalle. Ja älä mene sinne asti, et pysty hengittämään. Eli ei pidä tuntua kipua. Pitää tuntua aika intensiivistä venytystä ja sitten sen jälkeen sen yhteensä kun 80 minuuttia ohi, niin sulla on niinku lonkat ja lantio avautunut tosi paljon. Eli mitä kauemmin aikaa siellä ollaan siellä venytyksessä, sitä syvemmälle siinä pääsee. Ja tarkoitus on tuntua semmoista venytystä ja semmoista kiristystä, pientä semmoista kipua, mutta ei todellakaan sitä kipua, missä lakataan hengittämästä. Eli pidä huoli koko ton harjoituksen ajan, että hengität aina nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Ja yritä, ettei se hengitys niin katkee missään vaiheessa, vaan hengität rauhallisesti sisään ja ulos. Ja sitten ei mitään, siinä on tämän päivän liikkuvuusharjoite kautta liikkuvuustesti. Kiinnitä huomioon, kun olet siellä alhaalla, että kui pitkälle saat sen lantion työnnettyä, kui alas, kui eteen, missä kohtaa sinulla tuntuu pahalle, missä kohtaa tuntuu kireysi. Ja yksi juttu, että jos et saa tätä polvea ihan tänne seinään kiinni täällä takana, niin ei haittaa vaikka jätät se vähän sinne eteen, mutta yritä sille, että peruuttaisit sen polven sinne ihan kiinni seinään. Jos et pääse, niin ei haittaa. Tästä niin sama juttu. Kiinnitä siihen, että kuinka pitkälle lantio pääsee menemään eteenpäin. Ja sitten täällä kiinnitä, kuinka pitkälle se taas antaa periksi alaspäin.
Ja palataan tähän harjoitteeseen sitten